tekee mitä tekee, mä teen mitä haluan, koirat haukkua saa. Ja sitähän riittää, ei mua pelota mikään, täällä härmän raitilla kateuskin ansaitaan. Lomaat hiljalle. Tältä kesää ohi. Tuli tuossa vähän vietettyä semmoistakin. Harvoin onnistuu, mutta nyt oli tuossa hyvä parin viikon pätkä, että sain piettyä. Jäi vähän hommat tuossa sille hyvälle mallille. Ja nyt alkas olleen semmonen homma, että tässä ensimmäisenä hakkeen puimuri tähän ja ruveta kattoo, että kaikki pelaa. Ja hakiessa, kun se on meillä tuolla Oulusloossa säilössä, niin tulla tähän kempeleeseen ja testata pöydät paikalleen ja katsoa, että kaikki toimii. Ja sitten sen jäljestä kanssa on ruvettava kokeilemaan kuivaa ja että mitä siinä, lähteekö se käyntiin. Ja katsotaan nyt, että päästäänkö me puimaan milloin. Vähän on kelit ollut heikot, vettä tullut aivan kotitarpeeksi, mutta se, että ei ole kyllä tuo tavarakkaat tuolla pellolla vielä ihan täysin valaamista, mutta että jos se nyt alkaa tästä pikkuhiljaa kelit kummenemaan, niin viikko niin ollaan jo paljon paremmalla mallilla ja alkaa nuo viheriät tuolta pellolta häviämään, niin päästään kokeilemaan. Tietysti nyt on vähän tässä vielä auki, että kummasta se alkaa, onko se herne vai onko se kaura, mutta niin laitellaan nyt ainakin vehkeet kuntoon. Ei tarvitse sitten taas niin kuin edellisenä päivänä kaivaa tallista ulos ja tuota, että eihän nämä toimikaan. Niin ainakin joku öljyvuoto siinä vielä pikaliittimia piti. Kävin tuossa jo viime viikolla vähän kokeilemassa, että käyntiin lähtee yleensäkään ja kaikki pelaa. Ja hiiritarrotta oli syönyt sieltä anturilta johot poikki, niin se ei paljon liikkunut vielä, mutta että ne sai tinattua paikalleen, niin sehän liikkuu taas ja homma toimii, niin lähdemme hakemaan koneen kotipihaan ja ruvetaan testailemaan. Nehän aukastiin vasta sitten. Totta. Eri aikaa. Täällä me kuvaillaan toisia. Kaivaa nyt tuo puimuri, se on meillä täällä Oulusalon varastossa, niin ruvetaan kaivaa se sieltä esille. Ja lähdetään viemään se kempeleeseen, saadaan se testaamaan. Kuvataan samalla tuonne tilan puolellekin vähän juttuja. Niin tulee taas joka tuutista ulos tätä tavaraa. Koittakaa kestää. Jee! Mutta otetaan mullekin joku järkevämpi. Otetaan. Lukot auki, että saadaan. Lukothan ei ole oikeasti rehellisiä varten, että eihän nuo pidättele ketään, jos niin oikeasti tänne haluaa tulla, mutta laitetaan virrat päälle ja vähän virtaa päälle tuolta ja kokeillaan. Josko se tärähtää käyntiin tämä meidän vehje. Sehän lähti käyntiin. Virtaa oli näköjään vielä akussa. Ei muuta kuin päästellään tallista ulos. Lähdetään asentelemaan tietokoneet paikalle. Tästäkin on tietokone otettu pois.
talveksi se on nyt ollut kyntörattorissa kiinni. Antenni on sitten ruiskukoneessa. Lähdetään asentelemaan ne paikalleen. Sieltä se löytyi kone tallista ja saadaan lähteä päästelleen Kempelettä kohti. Pöytä meillä siellä on jo valmiina oottelemassa, että testaamaan, että kaikki on kuosissa. Voin mäkin kuvata sille, jos sä haluat, että mä kuvaan vaikka sun käsiä ja tollaista. Mikä helpompi näin. Oh. Sitä reipasta melkein 40 matkavauhtia pääsee kuitenkin tälläkin koneella. Tämä on yllättävän kovaa kulkunen tien päälläkin. Vanhahan meni Kyyryssä semmoista 18 kilometriä tunnussa ja hirviässä koti-ikävässä, niin se oli vähän semmonen hiasta matkantekua, mutta tällä kerkii jää kyllä nopeaa paikasta toiseen. Ei niin pitkiä siirtymiä ole kuitenkaan mihinkään. Se tuo 40 vauhti on jo melkoinen, että sieltä Kemistä silloin satamasta tämän koneen kun hajiin, niin ei se nyt mennyt kuin semmonen 3 tuntia kun sieltä päästeli. Että moni sitä kauhisteli silloinkin, että miten ihmeessä puimurilla ajaa sieltä asti, mutta että sehän 3 tunnin päivähän on niin näissä hommissa melko lyhyt loppusessaan. Niin monestikaan semmoista niin lyhyttä työpäivää edes tehdään, mutta joskus minä tehdä semmosiakin. Kerro sun tupeakin tästä kenguruajosta. On vähän tämmöstä loikkaamista, kun ei oo talven jäljiltä hajetaan puimurin varastosta, niin renkaat yllättää vähän soikia, kun ei oo ollut pölkkyjen nokassa koneet tuolla. Ja olisiko tuosta sitten mitään vastaavaa hyötyä, että nostaa sen. Ei ole renkaiden varassa koneen, mutta jotkuhan jaksaa värkätä senkin kanssa, mutta tämä nyt kun varmaan lopettaa jo siihen mennessä, kun pääsee tuonne kotinurkille tällä, niin tästä on semmonen, tää meillä olisi vähän toistakymmentä kilometriä nämä tietä pitkin väliin ajaa tuonne kotiin, niin eiköhän ne siinä oikein sen mitä tarvitsee. Pellollahan tällä liikutaan kuitenkin suurimmaksi osaksi aikaa, niin sitten jos se siellä pikkusen nyökkäilee, niin sillä mitään merkitystä on. Nyt on kyllä vaikka Linnamäellä. Vähän vain semmonen rauhallisempi laite kuin mitä vuoristorataa tuolla. Hyppii samalla. No hyppii kyllä. Mites nyt tuolla näin leveitä tulee auto vastaan? No mennään vähän syrjään ja sekin menee vähän syrjään, niin ei tämä nyt maalaiset on tottunut siihen, että täällä kulkee välillä isoja ja leveitä koneita, niin ne osaa meitä jo vähän väistellä ja menitään. Ei oo uutta eikä outoa tänne. Joo, kerrankin se. Ihan mukava olisi, että olisi semmonen, tässä vähän enemmän saada tuloja tästä touhusta, että pystyisi palakkaan täyspäiväisen kuulua. Eikö oiskin? Jos se vielä joku päivä. Todellakin.
käydään vähän penkan puolella, niin hyvin me täällä mahutaan kulkemaan, vaikka muitakin kulkijoita. Ei ole nämäkään Tupoksen kylätiet ihan leveimmälle mallille sattunut. Ahasta täällä on välillä kulkija. Me sit tähän aikaan päivästä ei aivan hirveästi kulkijoita. Ja mä nyt ainakin itse yritän mahdollisimman paljon välttää ruuhka-aikana liikkumista, vaikka sanotaanko näin, että harvoin yksikään puimuri siinä kovin montaa minuuttia siinä tiellä viihtyy, että sen takia ei niinku kannata mitään ihan päättömiä ohituksia kyllä alkaa tekemään, että kiire olisi johonkin, että jos niin kiire on, että puimurista on väkisellä pakko päästä ohi, niin sitten kyllä lähtenyt jo liikenteeseen liian myöhään. Jännittääksikin Joka kerta kun niihin ajaa, niin jännittää, että mikä sinne kolahtaa tuonne kattoon. Alikulku työntyy, niin kerran on kallis pamahdus käynyt siinä, mutta toivotaan, että unohtaa nuo säiliön kannet auki ja lähtee ajeleen, niin sitten pamahtaa. Mutta en mä nyt muuten ole tämäkään puimurille vain 4 metriä korkea, mutta ei tällä nyt kuitenkaan auta tuohon meidän matalimpaa alikulkua ajaa, että sen verran joutuu aina kierteleen tässä. Tätähän tämä on reittisuunnittelua. Harmillinen tuo alikulku tuossa meidän kohdalla, kun se jatkaa meille melkein ihan sama mihin me lähdetään, niin noin 5 kilometriä matkaa joutuu ajamaan, jos ei sitä mahdu alta kulkemaan. Ja sit on aikanaan tieinsinööri sanonut, kun se on tuohin on vanha isäntä käynyt sille sanomassa, että ei saa siihen tehtyä kunnollista alikulkua, että siinä on vesisuoni. Ja se oli vaan tuumannut, että on sitä menty kalliostakin läpi ja nyt siinä on sitten vähän reilu 3 metriä korkea alikulku sen takia, että nuotit meinas lähtiä meidän mukana kulkemaan. Niin no, aiheuttaa vähän kiertomatkaa ja toinen puoli on sitten se vanha silta on siinä vähän painorajattu, niin siinä ei taas pääse Seppelinin kautta oikein herkästi kulkee. Mutta eipä siihen on totuttu. Tämmöstä se on. Uimuri on kotona. Kertas sovittaan pöytä siihen nyt paikalle ja siinä oli joku pikaliitin vuotaa öljyä, niin ruveta kattoo se tuosta pois ja sittenkä se alkas olla puintikunnossa. Ihan se nyt ei muuten pitäisi olla mitään. Tuo kun saa vain tuon laitettua, niin pitäisi olla ihan toimiva peli. Katsotaan paljonko täällä hakkee auaimet tuohon rattoriin, niin saa tuon pöyhän siirrettyä oikeaan paikkaan. Eikö liian täällä auaimet paikallaan? Ei tarvitse. Yhtä hauska peruutettava tämä vankkurimalli pöytä, kun tässä on omat rattaat alla niin pitkä, että tähän ei taho enää normivaunua olla. Tollimalli, niin tämä on kyllä niinku. Mutta peruutteleehan sitä tätäkin, vaan sen kummempi kuin muutkaan, kun tähän on vain tietää mitä tekee.
tuolla tämä meidän pöytä sillä lailla, että tässä on niinku omat renkaat, minkä varassa tätä pystyy kuljettamaan. Ja mä ei tarvitse niinku erillistä vaunua, että ainoastaan aisan kun laittaa tuohon jatkoksi, niin tästä saa ihan nätisti liikuteltava. Tää kopata sen tosiaan kiinni tuohon, jolta tutkii, että mistä liittymistä se tulee. Tuossa tuo öljy ulos, se valluu tämä pikaliitin tässä, niin se on, mulla on semmonen epäilys, että onkohan se tuo mikä valskaa, niin mulla siihen on tuolla olemassa uusi, niin kokeillaan miten siinä käy kun tuo vaihtaa. Siitä se jostakin valluupi. Muuten kai siinä ei isompia ainakaan oo tässä, että pääsee rouskuttamaan jyviä. Yllättävänkin nätisti pyörähtää tämä puintiasento täällä. Aisan kun päästää irti tästä, niin tämä pää oli niin kuin näin helppo käyttöinen. Toisessa päässä pitää tehdä vähän enemmän työtä, mutta eipä juuri tuo enempää. Se on rekonettia hommaa kuitenkin. Täällä on vähän niinku tuosta joutuu tuo tukitangon ottaa pois ja tuolta siirretään tuon renkaan tuohon kiinni ja tuon kääntää vähän eri asentoon, niin se on siinä, että tää on niinku oikeesti ihan semmonen pari minuutin työmaa laittaa tämä, että ei tämä niinku
mitään isoja vaaji kuitenkaan, että tämä on aika helppo juttu tämä. Tämä tulee niinku tuolta päästää sokaa vain pois ja tiputtaa renkaan pois, niin tämä taittuu täältä sitten ihan yhdellä tapilla piiloon. Tämä ei haittaa täällä mitään sitten tuo puinnin aikana, että tämä saa olla täällä ihan hyvin täällä alla. Tuo rengas pitää laittaa sitä paikalle, että pitää tämä irrottaa tämä tanko. Pois ja tämä pitää kääntää eri asentoon. Tänne. Ja löysätä tuo irti, niin se menee oikeaan asentoon. Ja tuon kun laittaa tuohon, niin se pysyy tuo paikallaan. Ja ei muuta kuin päästelee menemään. Napit talteen. Tuo ei tarvittanut edes mitään. Voidaan laittaa tuo alta. Nyt se on niinku puintikunnossa siinä. Joo, sepä saa jäädä puimuri siihen parkkiin ainakin huomiseen asti, kun ei oo siihen sopivia tiivisteitä, että se ei passannut tuohon tässä passasi tuo pikaliitin, mutta se onkin se vuoto tuossa toisella puolin, niin tää kattua löytyisikö siihen huomenna sitten uusia osia tai uusia tiivisteitä, kun ne ei ollut ihan perus O-renkaita, niin se on semmonen kantikas tiiviste, niin se vähän vaatii. Ei tosiaan ihan suoraan passannut tuommoinen perus O-rengas, niin eihän sitä saa pitämään. Jos siihen huomenna sais ajettua osia tai viimeistään yli huomenna, niin katsotaan sitten, eiköhän se siitä kuntoon tuu. Mutta tehdäänpä sitä lisää sitten myöhemmin. Tämmöstä.